Elikkä tässä on vuodelta alkamispäivä ja loppumispäivä. 88 on loppumispäivä. Elikkä tässä on nippa sekä nappa. Muutama postikortti liimailtu. Niin mitenpä tää nyt aukeekaan. Tää hanuri. Miks se lähtee? Ja kun se on tonne päin toi. Tää on ihan perseistä. Tää siis silleen. Ai ai. Ne nääkin kutittaa. Mut tämähän aukeaa sit tänne päin. Mitä täällä on? Niin siltä ajalta on nippanappaa. Oho. Oho, eikö ohi oo. Eikä oho. Nää on. Näin. Mitäs tuolla ole? Miten päin tarvitaan pitää kääntää? Mä oon siit huutelee. Niin. Kuka muistaa näitä? Nippanappa 20 jäljellä. Vitsi kun nää taittuu. Ja nää on ihan nää liimatkin on ihan perseestä. Että ihan hauskoja kuvia siltä. Miten nää on niinku? Monta helvetin. Irtoa nyt. Dididi, vanha junassa vaunu vähemmän. Niin. Yritän kameran kautta lukea, niin tää on vähän tällaista niinku. Onkohan tässäkin taas monta korttia samassa, niin pussuva, onks tää, miten se nyt meneekään. No onhan siellä, niin. No tähän taas väärinpäin varmaan. Voi vittu, koko paskalle lattia. No ei näe mitään. No, vedetään täältä sitten näitä. Niinpä. Minä olen kympillä mukaan. No mikä tää? Niin onkin. No niin kun näitä on sitten reikiä nolla. Mikäs tuolla? Siviilijuna. No just. 50 jäljellä. Niin kun nää on näitä. Tää on. Minkälainenkahan se mopokorttia? Taktiset käsimerkit. Mikähän toikin on? Näin päin taas. Mitä? Joulukorttikin lähempää. Niin, tässä nyt tulee katseltua näitä. Niin onko tästä nyt muistoja menneiltä ajoilta, kun palkasta nyt tulee. Mikä tässä nyt on ikä? Hetkinen, 890 sanoin sen. Eikö milloin? Eikö se on niin New York? Eikö mikä se oli? 88 on päässyt siviiliin, niin mitä sitä tulee? En mä osaa laskea. Laskekaa itse. Annan tästä jo aikaa. Minä helisen. Ihan tääkin. Aamutoimet. No olihan se vähän tollaista. Itse asiassa mun Fajan työantaja osti näitä näitä käsipesualtaita, niin teki lintulautoja mökille niistä, lintujen uima-altaita ja niin poispäin. Mitä siellä on kakkakokkareet, kun paskassa seisoo?
Mitenkään, mitä ne hypättää sinne? Olet unelmien kohde. Niin kuin tuolla menee tommonen kävelevä sonta sitten. Mikä sillä yhdellä on siellä? Fifi. Eikö sillä muijalla ole Fifi? Mulle tulee armeija. Huokaus. On sillä aika jyrkkä leuka yhdellä. No huhhuh. Mikähän rosvoro pesee tämä? Aha. Mikähän maun se tuo? Ei täältä kestä. Aha, nyt se vittu katkesi. Laitahan nuo tonne tuonne päin. Laitetaan. Eikun tässähän on vielä jämää, saatana. Mitä täällä lattialla on sitten? Mitenkään päin tätä ruvetaan taas lukea? Terveiset. Intistä. Näin. No niin. Neppa, neppa. Onko tässä joku maitojuna juttu? Ei, kun juna on. Niin, tää on ihan varman päällä. No en tiedä, mikä täällä on. Mitäs tossa? Siviiliaurinko. Makujosta syntyy muistaja. Joo. Tämä ei purkasta maku. Mikäs pelse täällä minkkiturkkiinsa laittaa? Lomakutturit. No niin. Ei jää Heikki, se on taas lähtenyt. Varmuuskomppaniasta. Nyt on tosi vanha radio. Lux Int. Tääköhän tuolla lukee. Niin, se on luksia sekin intti. Sulkeista. Ihan sairas meininki. Ai vittu, sain pankin. Anteeksi. Mitäs tää DJ-t ja niin poistaa? Mitähän tee sinne vähän vastapalloksi, niin mä saan täältä repinne linjastoon. Niin, se on se puhelinaika oli sitä aikaa. Niin, on ollut kännyköitä. Pitkät kädet yhteen hatkaa, miinakenttä. Sotilasvala. Se oli Ilomantsissa silloin aikoin. 87. No niin kevyt olo, kun pääs repusta eroon. Niinpä niin. Mitä se sillä siivaa? Niin, pyyhkiikö hyvin? No mitäs täällä on sorsia, saatana? Olta komppani. Ja jak tikka. Oi, hyvin ja voimia on kumpi. Voima on kuin pienessä kylässä. No tuo on vähän niinku mun sähköpyörä tämän päivän. Sillä mennään. Sotku kotiin.
Milla sotku, of course. Ne on aina hyviä. Ne tuo iloa elämään ja niin poispäin. Mitenkä täältä nyt tulee? Niin. Mä olin aina sairasvuotena, niin vaikea oli kirjoittaa tuohon kilometrin määrään. Aina oli vemppa. Täällä näkee tähtiä. No toikin vittu jengi tuli kännissä aina, niin mä huusin kapiaisellekin saatanen tupakkapaikalle kutsu huutaa ja sitten huuvettiin keskenään ja sitten se tarjosi tupakka, että no onko tässä järkeä vai? No ei todellakaan, että mitä pyysit? Niin toheella. Laukas. Tähän kun jostain uuden vuoden rakettipaketista. Otto. Eikö tää ollut kessu tää koiran nimi? Irttokaa. No eipä täällä mitään. Uunokin on päässyt kuviin. No Uuno on. Sissi se on maastotunut tuonne nurmikko, mutta sitten kun se nousee seisomaan, niin se näkyy sieltä. Mitä se sinä höpöttää? Vanhuksi palveluksi. Haha. Kaikkea sitä Uunot näkee. Näitäkin oli aina komppaniassa. Yksi joka tuvassa. Rintaa pistää ja... Vittu kun se sillä kävelee siellä saatana. Mikä se on? Puspaskas. Mitä se tää on? Niin tää on varmaa, että kun ei päässyt lomille, niin vähän saamari. Kessu oli mulkku. No tuo jo kaksi kertaa. Diu. Täällä. Jumi mopo. Täälläkin on välissä näitä. No eipähän ne ole mitä samoja, että ei ihan tullut osteltua tässä. No. Kulkulupa. No mennään se noinkin. Joo, nää vähän katkes nää jutskat. Niin, mitäs täällä on? Sotkun munkista jotain. Niin. Munkit on vaan. No, laitetaan tuo hanuri tonne. Tuolla on tuo hanurilla ihan. Otetaan tästä vielä nippu. Mites päin tää aukeaa? Tää olikin hyvä, kun nää heittää tän nipun tonne lattialle. Niin se on siellä, niin täältä ruvetaan repiä. Että oikein näin suurin piirtein. Niin, että tällä... Näin mä... Käki juttu. Näin. No niin, mäkin katkes. Lähden tässäkin sinne. Taas tuolla taas niin kuin aloitetaan. On vähän keltaiseksi mennä nää kirkkaat teipit näissä väleissä. Niin tää alkaa olla se alkupäätä. Se saatana alkupää taas tippu. Pitäisikö laittaa uhallankin näin päin, kun se tonne haluaa. Niin tää on varmaan ensimmäisiä kortteja. Vuodelta 1 ja 2.
toivoni pudota. Tää on jo tämän päivän juttukin, että määrärahoja on supistettu. Kaikki kimppalautasella. Lepo on lentävä liike. No niin. No taas on näitä nippaa ja nappaa. Onks nää nyt niinku kuukausia vai? En tiedä, en ollu laskemat loppu. No siinä on tussutettu joku kalenteri, aika tussun tussu. Päivät on. Niin no, loppupäivät on jäänyt vähän niinku... on menty vähän niinku pintaliitoon. Viimeiset 15 päivää. No on sillä jotain tussuteltu näköjään. Näitä. Nippa nappa. On tiukassa. Miten päin tää nyt tuli tää koko tivoli? Mennään tuota tietokoneen näppäimistä, et siihen nuukahtaa, mutta eipä se nuukahtaa. En ollut tietokoneet. Eli kun Atari ja komputer. 64 vaan mikäli. Joo, onhan nää ihan. Mitäs siellä on päivämääriä jotain? Kesäkuussa. Missä sitä on terveiset? Niin, juhannus retkellä melkein oltu. Onko se juhannus millään? En minä muista. No taas on nippu. Nää on vähän nää. Olen tulossa. Not kam ich noch nicht nachen. Eikö mitä? Ich kom ny. Mikä? Leerirauhaa. Ich kom ny. Silloin sitä katsottiin saksalaisesta pornoa. Saksalaista. Toi mun... No mikä... Rockabilly-jätkä tää... Ei kun tämähän oli... Chen Cafeesta suoraan. Mitäs? Äiti antama peitto. Diu. Mikä? Pakillinen onne. No, sielläkin on mä kortit sekaisin. Auki. Onnistaa loppuun, niin pääsee. Tähän on jo 18 minuuttia yli höpötelty etoasiasta. Mut muistaaks nää nippanapat kukaan ja niin poispäin? Onko tuttuja kuvio tai kortteja siis? Onks nää samat ollut kortit ympäri Suomea vai onks tää vaan Pohjois-Karjala, mikä tää oli? Kontiorannassa. Jääkärikomppaniassa niin sanotusti. Et sinällä. Diu. Kukahan monikin nusas menemään valas. No, tupakkatauolla jatketaan. Diu.
aamu viireiltä herää ja niin poispäin. Mitäs tässä? En päässyt lomalle koska. Ryssin koko paskan. Punttasin. No melkein kaikki nuo tuli tehty, että eipähän siinä nyt mitään uutta ollut. Mikä se on se nakki? Nakki viuhuu perunateatterikin lukee siellä. Mitäs tässä on? Toisis viimeinen. Esyyden arvostaa. Arvoton. Ihan sama. Niin sun on viimeinen kortti. En tiedä mitäs kun käyt ei riitä, mutta heilutella. Niin, että tämmönen nippanappa läjä. Tää nyt vähän meni kahteen osaan. No täällähän on ihan teipit sutkot vielä kirkkaana näissä, mutta osa oli vähän kellastanut niinku tossakin. Et kirkastahan se oli silloin. Mut eipähän siinä mitään. Mut sellainen nippanappa elämää. Ja haloo, Helsinki on aina hyvä. Ei muuta kuin päivän jatkot ja nautitaan lifeista.